pikit nyt. Ongeli oma pommikone. Me ei päin pelata sun tonni holle. Eikä vieläkään oo vatsa tänne. Mieti iltasi, miltä patsa sä näytä. Usko ja voi, tää on mun game. Lyö pallon niin kuin John Daly. Ja aion saappaat jalassa delaa. Koska tää mun tapu pelaa. Mä hyökkään ja mursi omii luita kuin Jari. Nyt on jäänyt vauhti lajit klubil kaliksenkaan pari. Viihdy pelin paris, voit varmistella varis. Kaasut pitää yhä yllä parkiksella paalista.